kaikille. Mä oon Jaakko ja mä näytän tältä. Mulla oli keikka viime viikolla Tampereella. Ja koska mulla on raha tosi vähissä, mä ajattelin, että mä matkustan sinne pummilla. Mut eihän se Raukka jaksanut kantaa mua tuon jäksä. Siis se kuukahti lumihan. Mä oon opettaja yläasteella. Matiikka, fysiikka, kemia. Ennen joulua Ilta-Sanomissa oli mielenkiintoinen pääotsikko. Alaston opettaja riehui oppilaan pihalla. Mä heräsin aamu ja luin se, mä olin sillä lailla, että vittu, en enää ikinä tee ite piriä. Sen tiedän esimerkiksi siitä, että täällä on niin mielenkiintoisia nimisiä liikkeitä. Mä tajusin tossa vähän aikaa sitten, että Kolmikulmassa on oikeesti sen niminen parturi, kun rööd, tukka et reikä. Vittu, mikä nimi. Mä menin sinne ja mä olin sillä lailla, että mä en oo siitä tukasta kiinnostunut. Lisää itsestäni. Mä olin huomannut sitä pikkuhiljaa. Mä en huomannut sitä aluksi itse ollenkaan. Mut sit mä tajusin, että mä tosiaan läski. Yksi oppilas yläasteella tuli, tökkäs mua mahaan ja kysyi, että paljon maksaa pomppulinna.